Ja hyvät ystävät, kära vänner, olemme tulleet siihen vaiheeseen, että tämä yhteinen osa tässä salissa alkaa olla päätöksessä. Kaksipäiväisten lapepäivien toinen päivä, joka keskittyi tähän sivistyskuntaan ja sitten näihin yhdyspintoihin, alkaa olla kahvia vaille valmis. Ja puheenjohtajan ominaisuudessa haluan ensiksi kiittää kaikkia tämän seminaaripäivän järjestelijöitä. Suuret kiitokset teille, jotka olette tätä ohjelmaa olleet tekemässä ja toteuttamassa. Sitten tietysti kaikille niille, jotka ovat olleet täällä puhumassa tänään. Suuret kiitokset teille kaikille. Mutta tietysti ennen kaikkea suuret kiitokset teille kaikille seminaarin osallistujille, jotka olette tulleet tähän keskusteluun. Ja vankka toive meiltä kaikilta on, että täältä lähtisi eväitä mukaan päivän esityksistä tai paneelista tai sitten tuolla maakunnallisissa keskusteluissa, koska nyt on aika kuitenkin tehdä asioita eteenpäin. Ja ihan mielivaltaisesti haluan summata teille kotitehtävää mietittäväksi, voisiko se olla jotain tällaista. Yhdessä teemme muutosta parempaan yli yhdyspintojen. Yhteistyö on voimaa. Ja sitten lapsi ja nuori. Ja nyt mä haluaisin tätä nuorta korostaa, ettei se toisen asteen piirissä oleva nuori unohdu näissä keskusteluissa. Lapsi ja nuori keskiöön. Olisiko siinä teille kotievästä? Ja reflektointia voi jatkaa tässä vielä. Tuolta löytyy lähtökahvit ovien ulkopuolelta. Nautitaan ne. Sen jälkeen turvallista, hyvää kotimatkaa. Trevlik Hemreessa. Ja kaikille teille mitä antoisinta kevättä omien töitten ja yhteisten lapetöitten kanssa. Kiitoksia tästä päivästä.